Mitä on muutos Leanin mukaan? Kuten Lean itsekin käsitteenä on kovin monisyinen, niin sama pätee tähän, kun puhutaan muutoksesta. Kyse on pääpiirteittäin liinimäisessä muutoksessa, niin ihmisten ajattelun muutoksesta. Ja tietenkin, mitä vaikutusvaltaisemmassa asemassa organisaatiossa on, tämmöisten henkilöiden käytäntöjä, käyttäytymistä, ajattelutapaa liinimäisessä muutoksessa muutetaan. Tämmöinen kuiluanalyysi on mun mielestä hirveän hyvä ja hirveän vähän käytetty tapa hallinnoida muutoksia. Se, että meillä olisi nykytila ja meillä olisi tavoitetila, ja että me vertailtaan niitä keskenään ja tunnistetaan sieltä, että okei, tässä vanhassa mallissa on hyviä asioita ja tarpeellisia asioita ton verran. Nämä on niin kuin sillä listalla, mitä pidetään. Sitten meillä on tämmöistä vanhaa tarpeetonta, mistä me voidaan itse asiassa luopua. Ja sitten meillä on tämmöisiä uusia asioita, mitä meidän pitäisi kehittää. Niin varsinkin semmoiset haastavammat, suuremmat muutosprojektit, niin niissä tämmöinen analyysi on todella arvokasta. Tietyllä tavalla tämä luo hirveän vahvan tämmöisen niin kuin tarinan, että tästä me ollaan siirtymässä tähän. Ja sitten kun se vielä sidotaan siihen organisaation suuntaan ja tavoitteisiin, niin siinä sitten pystytään tunnistamaan näitä konkreettisia asioita ja viestiin niistä. Tämä kuiluanalyysi on osa arvovirtakuvausta ja tämä kuiluanalyysi voidaan toki hyödyntää myös muutoksia, missä ei käytetä arvovirtakuvausta.